housuun. Yritin pidätellä silleen ja kaikkea, mutta... Sitten. No, ai niin... Oliko se jotain järkevä asia? Oli. Sitten. Niin, kato... Tuliko sulla Kiuru paskat housuun? No tuli, saatana. Yritin pidätellä viimeiseen asti, mutta... Joo, sit seuraava tuli asia. semmonen saatana... Mennään Istuin seuraavaan niinku asiaan. siinä tietokoneella. Tälleen näin just koodailin siinä näin. Sormet meni siellä, ties mihin. Ja sit tuli semmonen vitun piaru ja... En mä tiennyt että mulla tuli paskat housuun. Voi vittu, et ne alkoi haisemaan. Kiuru, vietteleekö sä tolla Johannan teille yöksi? Sitä mäkin tässä. Tää ei nyt kuulunut siihen. Kato, tää oli ihan eri sarja. Mulla on vaatteet ihan. Mut Johanna asuu vieressä, kuulee kaikki. Se on sammunut, ei se mitään. Eikä oo. Kuulee, hän nyt tyhmä on. No kyllähän Kyllä se nyt tommoset tässä kun vaiheessa kuulee. on. Ei siinä näköjään löydy sitä järkeä pääkkää, kuinka yrittäis takoa. No mä odotan sitä mun viinaa tänne takas. Sä et tarvia sitä viinaa. No tarvihan, tiedätkö Mihin? paljon se Sano viina Sä maksaa? saat sen huomenna, mut sano mihin sä tarvit sitä. Häh? Sano mihin sä tarvit sitä. No saatana 300 Viron kruunia. Joo, ostat omilla Sano omilla mihin sä rahoilla. tarvit sen viina. No jos mä saan pään tarpeeksi sekasi. Mihin tarkoitukseen? No en mä vielä oo sitä keksinyt, mutta... Sullahan on vittu nainen siinä vieressä, mihin sä tarvit päätä sekasi. Sehän menee siitä ja sekasi. Niin meni, mutta katsotaan, on Niin. sammunut tähän Ei vielä. se oo sammunut, sä oot vaan niin tyhmä, jumalauta mikä jätkä. Pois ryhdistänyt äkkiä, saatana! Noniin. Ryhdistä loppuun nyt. Joo. Ei se uskalla painissa häviää aina. No en mä Se on niin paljon kevyempi kuin minä. No mä saan kevyempi, mutta Ei. kyllä mä sunkaan uskallan painia. Paineks sä munkaan? Kiuru, sä et oo munkaan vielä painunut ikinä, mä oon monta kertaa sulle ehdottanut. No en mä sunkaan Käydään uskallakaan. Mikset? Mitä? No sä painit, katso se eri kilosarjassa, mä oon tässä 55 kilotten sarjassa. Joo. Heitäkö mullekin röökky? Kysy sä Niko!